Meni pois nyt. Se otti sun kuvan, kun sä otit kiven ylös. No ei se mitään. Luultavasti monta tuoka puhumaan vähän kehähämmällä. Semmoinen aika kun on eläkekin pari käy, niin olette valtametääristä nähnyt. Pikkupojat. Mut koko viikolla on täälläkin näytettiin vesisadetta, mutta ei ole näkynyt vesisadetta. Vesi mikä? Vesisadetta. Niin, ei täällä ole Teslojakaan näkynyt. Ja mä en tiedä mikä hemmeti hinku niillä suomalaisilla yhtäkkiä tuli Tesloja kohtaan. No. Mitä kohtaa? Tesla-autoja kohtaan. Joo. Sähköautoja. No niin, no siellähän on varmaan. Niin, ja kuka siellä meidän pihallakin sitten? Ajattelin, jos siellä jollakin sitten se sähköauto syttyy siellä tallissa tulee. Niin sitten syttyy kaikki muutkin siellä. Niin, tai siinä parkkipaikalla oli se missä valta, se on toinen auto lähellä on. Joo. Niin, mutta ei se nyt välttämättä tarvitse syttyä palamaan, mutta se vouhotus, se on kamala. No niin, mä lopetan tämän